In Finnish, now few words. Tämä on tärkeä keskustelu, mutta tähän on lisättävä ja muistutettava siitä, että Euroopan unionin alueella on myös monia maita, joissa metsien suojelu, biodiversiteetin vaaliminen ja metsien teollinen käyttö kulkevat käsi kädessä kestävällä tavalla. Suomi on esimerkki tällaisista maista. Meillä on metsiä suojeltu eri asteisiin suojelunormein yhteensä 44 000 neliökilometriä. Se on vähän enemmän kuin koko Tanskan pinta-ala. Samaan aikaan meillä metsiä hyödynnetään teollisesti kestävällä tavalla. Metsistä valmistetaan biopohjaisia, uusiutuvia, kestäviä tuotteita. Ja nämä kaksi asiaa voivat kulkea käsi kädessä. Tästä huolimatta sanon, että Euroopassa ja koko maailmassakin on paljon vielä tehtävää metsien suojelun, mutta myös metsien kestävän hyödyntämisen edistämiseksi, näiden kahden asian kuljettamiseksi käsi kädessä.